Moro. Joo. Vähän semmoinen kovan puoleinen päivä. Noin. Ei se nyt niin kovaa sinänsä ollut, mutta tuota... Joo, kun tuota noin. Kun. Missä ne on ne minun tuolla? Illalla ihan olin normaalisti olohuoneen koneella ja ei mitään. Mitähän aikaa se oli siinä iltamassa sitten sammutin sen ja tuota. Tänään taas perinteisesti niin kuin syönnin jälkeen päivällä menin sinne ja kuinka ollakaan, niin näytöllä oli kaikki värit, siis viimeisen päälle päin mäntyä. Kyllä meinasi mennä hermot. No, minä ehdin sitten maaliskuulla olevan palautuspisteen ja että palautan sinne sitten sen järjestelmän. Sehän meni kaikki ok, mutta ne värit meni, ne on ollut kerta kaikkiaan kauheat. Joo. Mutta sitten minä korjasin tämän tilanteen sillä lailla, kun ensin nämä sohvalla otin vielä torkut siinä ja tuota, verenpaine vähän niin kuin laski siinä sitten. Joo. Ja tuota... Tulin sitten tänne keittiöön ja keitin kahvia kupposen ja tuota sitten kannettava.fi-kauppaan Turkuun otin yhteyttä. Siellä sättäilin sen kaverin kanssa ja kun oli tuota, siellä oli tarjouksena noita käytettyjä tietokoneita, jotka on siis huollettu perusteellisesti ja niihin valmiina laitetaan jo Windows 11. Joo. Kyllä. Minä sitten sitä katson mitä valikoista, että tuossa olisi semmoinen, joka on tuota varustettu SSD-levyllä ja ennen muuta semmoista ja tuota eikä ollut ollenkaan mikään kallis, kun on käytetty kone, niin tuota ne on yrityskäytössä ollut ja kun ne palautuu sieltä ne leasing-sopimukset, niin tuota umpeutuu, niin ja sitten hyvillä 10% tuota niin alennuksella myyvään niitä yrityskoneita sitten ja joo, kiitos tilauksestasi. Olet tilannut kannettavaa tietokone.fi verkkokaupasta. Tilauksesi käsitellään ja toimitetaan mahdollisimman pian. Kun olet vastaanottanut tuotteet, lähetämme sinulle sähköpostissa kuitin ja takuutodistuksen. Niin tulee takuukin sitten vielä. Joo. Hei Olavi. Kiitos verkkopankkimaksustasi. Tämä on vahvistus onnistuneesti suoritetusta maksusta. Olet antanut toimeksiannon pankillesi siirtää 554,90 € from you account Fight Klarna Bank AB:lle. Joo, niinhän minä tein, joo, kyllä. Ei ollut mörköjä tuolla välillä sitten, että ne olisi napannut minun rahat. Kyllä se meni ihan niin kuin nuottien mukaan, joo. Ja tuota... Kyllä, joo. Niin tuota,
onhan se tuo olohuoneen konekki, niin se on jo nyt kuitenkin niin paljon vanha, että siihen ei Windows 11 järjestelmää saakaan. Mutta näissä nyt sitten on, että se, kun mä sattailin sinne, niin se kaverikin sanoi siellä, että niin se voi ihan täällä laittaa ihan valmiiksi. Joo. Ja minä tuota, ehkä keskiviikkona se on just täällä. Sitten minä tuota, otan tuosta olohuoneen koneesta sitten kiintolevyn ja hommaan siihen taas koteloon, ja niin sitä saa niin semmoisen ulkoisen aseman. No onhan niitä tuossa, hetkinen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kauheata. Kyllä sieltä voisi kyllä tyhjentää muutama asema ihan nollille. Eikö ole näin järkevä juttu? Kyllä, kyllä. Mutta tuota, se on semmoinen juttu, että sieltä on sitten tulossa minulle uusi käytetty kone. Ei se ole, se on tuota yrityskäytössä ollut, ja se on, niin kuin mä sanoin, niin se on täysin huollettu ja tarkistettu, ja tuota noin, joo, SSD-levy, että nopeuttakin riittää. Joo, siistin näköinen siinä kuvassa. Kyllä. Eiköhän se ollut muistaakseni tuo pinta siinä, niin tuota, se oli niin kuin hopean värin. Se on vaihteeksi, että olisi mukava, kun on tämmöinen, että mustien rumiusten kanssa ollut. Niin. Joo, se on tuota, niin, kyllä se ainakin 6 vuotta on tuo olohuoneen kone. Joo. Kyllä. Oi vai. Kyllä meidän päivällä ruveta keittämään koneen kanssa, kun kerta kaikkiaan. Niin ei auttanut, vaikka minä palautin maaliskuun palautuspisteeseen. Itestään vaan meni sitten värit siitä, että en tiedä mikä sen aiheutti. Se on semmoinen viidakko tässä järjestelmissä, että ei kukaan ympärä niistä. Joo, ei kannata ruveta värien painetta nostamaan sillä keinoin itsellään. Joo. Joo, täytyy tähän alkuun sitten tehdä tähän videon alkuun. Sitten. Niin tuota, pienen pätkän, no pätkä ja pätkä, ihan muutama sekunnin, niin tuli semmoinen makea aivastus. Niitä olisi tullut peräkkäin, olisin saanut montakin, mutta tuota, sen viimeisen kerkisin napata sitä Audacityllä, niin tuota, joo, mutta ei tässä tähän kummempaa, kyllä se siitä. Kyllä se siitä taas, se riittää taas loppuelämäksi tuo kone sitten, että niin aika edullinen se on, mutta joo. €554.90. Ei ollenkaan, se on ollut varmaan tuota lähemmäs tonnin kone. Joo, ai voi, ai voi. Mutta semmoista juttua tänä päivänä. Pistetäänpäs tämä, missä se on se meidän. Oho. Ai.
Kyllähän tämä muuten on semmoista kärsimystä. Pistetään tuosta nyt poikki ja se on sitten siinä. Hyvää illan jatkoa kaikille.